Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Kaikenlaista taas tapahtuu markkinoilla, niin mennään ottaa selvää, että mitä sillä tällä kertaa tapahtuu. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka taas jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Ihan alkuun niin semmoinen ilmoitusluontoinen asia, että ensi viikolla niin valitettavasti Traders Clubia ei tuu, koska meillä on live-treidausta luvassa. Eli me ollaan tuolla messukeskuksessa, siellä on sijoittajamessut ja 16. päivä, niin siellä on nämä 4 tutun näköistä sälliä, mitä näkyy tässä ruudulla nyt. Ja siellä on Lari Aleniusta, Johannes Sippolaa, Kristian Kannusta ja sitten tämä vanha ukkeli täällä Jukka Lepikkö. Eli samoja tuttuja naamoja, mitä ollaan ennenkin nähty. Larihan kävi joskus Traders Clubissa back in the days. Sippola ja Kannus on molemmat ollut meidän näissä tämmöisissä jonkin sortin live-treidauksissa mukana. Ja sä pääset nyt sitten vielä vähän niin kuin puolustamaan viime vuoden titteliä, eli kun meillä oli striiminä tämä live-treidaus, niin siellä veit voiton itsellesi ja nyt sitten oot heavyweight championin mukana tässä ja puolustat sitä titteliä. Joo, kiva päästä tekemään taas live-eventtiä. Näitä on paljon toivottu näitä live-treidauksia. Nyt päästään vähän isommalle stagelle, kun viime kerralla oltiin. Päästään sinne yleisön eteen. Yleisö pääsee esittämään kanssa kysymyksiä meille. Saadaan semmoinen hyvä interaktiivinen sessio sieltä. Eli tosiaankin paikalle voi tulla katsomaan. Messuille tuleminen ei maksa mitään. Tai sitten voi katsoa ilmasta live-striimiä. Tosiaankin keskiviikkona siinä Jenkki-avauksen maissa aloitellaan ja treidaillaan semmoinen 3 tuntia. Sitten itse tämän päivän aiheeseen, eiköhän mennä. SP500 päivägraafit ja jälleen kerran ollaan hinnan kautta tultu tuohon liukuvien keskiarvojen päälle. Tuolta toi 20 liukuva, niin se on pikkuhiljaa kipuumassa tuohon 50 päälle. Se yleisesti ottaen teknisen analyysin kautta, niin se on aika positiivinen merkki. Edelleen totta kai tuossa on monta vastustasoa vielä, mitkä pitäisi selättää, jotta päästä sitten oikein kunnolla nousutrendiin ja siellä ei ole tavallaan enää sellaisia kattoja niin kuin vastassa. Joo, tosiaankin viime viikolla jakson kuvaamisen jälkeen, kuten puhuttiin, niin meillä oli paljon erilaisia triggereitä, jotka voi aiheuttaa isoja liikkeitä. Tiedettiin, että keskiviikkona on Fedi, siitä luultavasti saadaan isoa liikettä ja näinhän kävi. Eli tosiaankin toi iso punainen palkki, mikä tuossa näkyy, niin Fedin jälkeen laskettiin aika railakkaasti, että sieltä keskuspankki jälleen toisti vahvaa kantaansa siitä, että inflaatiota vastaan ollaan nyt oikeasti taistelemassa tosissaan ja vaikuttaa siltä, että tämä taistelu tulee jatkumaan pidemmän aikaa, kun ollaan ehkä odotettu ja viedään korkoja vielä korkeammalle kuin mitä ehkä aikaisemmin ollaan signaloitu. Joten markkina ei siitä hirveästi tykännyt ja nähtiin pikkasen laskupainetta, mutta tosiaankin viimeiset päivät ollaan taas tehty useampi vihreä kynttilä jälleen, eli ei tämä niinku hirveän huonolta toistaiseksi näytä ainakaan, jos katsoo tämä SP500-indeksiä. Tosiaan, kuten viime viikollakin puhuttiin, noissa indekseissä on tosi paljon eroa tällä hetkellä. Että Nasdaq on aika heikon näköinen ja vaikka Dow Jones jatkaa edelleenkin tosi vahvan näköisenä. Mutta se oma teesi siitä, että lokakuussa tehtiin se jonkunlainen ainakin välipohja, niin pitää edelleenkin ja oikeastaan niin kuin sitä silmällä pitää, niin mä viime viikolla ostin SP500-indeksiä ja mistä sitä kannattaa ostaa näistä pullbackeista on tietysti nähtävissä vaikka nämä Fibonacci-tasoilta, eli minne ne osuu, eli se ostoalue, tämä 382-618, niin tältä alueelta kun lähtee ostamaan, niin yleensä, jos olet oikeassa sen trendisuhteen, niin tulee hyvä, eli käytännössä ostin tuosta 50% korjausliikkeen kohdalta, eli justiinsa tuosta vähän 3700 yläpuolelta viputuotetta, jonka stoppitaso, knockout-taso on tuossa 3500 alapuolella, eli tuon edellisen pohja-alapuolella. Eli mä käytännössä hävin tuon panoksen vaan siinä tapauksessa, että markkina menee uusiin pohjiin, joihin en tällä hetkellä ainakaan lyhyellä aikavälillä usko. Eli ainakin uskon, että seuraavien viikkojen, kuukausien aikana niin kuin pikkuhiljaa mennään ennemminkin ylöspäin. Jos jossain vaiheessa noin pohjat vielä rikotaan, niin mä luulen, että se on joskus pidemmällä tulevaisuudessa, ei nytten heti ja saman tien. Mutta jos tosiaan kurkataan noita eri indeksejä, niin tästä näkee hyvin sen, että kuinka erilaisia nämä on. Eli katsoa Nasdaqia, missä käytiin tuossa viime perjantaina, niin oikeastaan tosi lähellä noita lokakuun pohjia. Ja sitten taas tästä niin kuin melkein peilikuva on tuo Dow Jones, joka tosiaankin oli jo paljon vahvempi tuossa niin kuin monen viikon ajan ja nyttenkin on taas kivunnut lähelle näitä
näitä viime viikon huippuja. Eli nämä on niin kuin tosi erinäköisiä nämä indeksit tällä hetkellä ja pikkasen niin kuin antaa haastetta siihen niin kuin tekniseen analyysiinkin sitä kautta, että nämä indeksit menee niin kuin tällä hetkellä niin eri suuntiin ja se tekninen kuva on siten myös hyvin erilainen niissä. Mutta ehkä me pidetään tätä SP500-indeksiä kuitenkin siinä meidän niin kuin, ykkösindeksinä, joka on kaikista näistä suurin ja ehkä siten niin kuin kuitenkin dominoi myös teknisesti sitä, että mitä yleisesti markkinoilla tulee tapahtumaan. Katsotaan täällä vielä tätä viikkograafia, niin käytännössä tämä kuitenkin on tällä niin kuin hyvin pitkällä aikavälillä tarkasteltuna siten nouseva vielä tämä trendi, että tämä 200 liukuva täällä nousee. Ja ollaan saatu kuitenkin aika selkeä pomppu täältä 200 liukuvalta ja sen alapuolelta ylöspäin. Tultiin tuohon 20 emalle sopivasti justiinsa, joka käänsi taas niin kuin hinnan ainakin jonkunlaiseen korjausliikkeeseen, mutta teknisesti tämä on vielä ihan hyvän näköinen, eikä niin kuin toi hyvin kovat puheet Fedinkään suunnalta ole kääntänyt tätä indeksiä teknisesti mitenkään superheikon näköiseksi. Eli jos vertaa vaikka niin kuin sitä, että mitä tapahtui tuossa kesäkuun pohjan jälkeen, josta sitten tietynlaisen sivuttaisliikkeen jälkeen ponnistettiin hyvinkin vahvaan nousuun, niin voi ajatella, että tämä on jossain määrin niin kuin aika samantyyppinen, eli ollaan nähty selkeä liike ylöspäin, tarvii hetken aikaa mennä sivuttain, ottaa korjausliikettä, jonka jälkeen on mahdollista taas niin kuin nousta lisää. Et mikään ei mene yhteen suuntaan näillä markkinoilla, kuten tästä hyvin näkee, että koko vuoden liikkeestä on aika siksakkia, ollaan menty ylös alas ja pääsuunta on ollut alaspäin, mutta nyt onkin just kysymys siitä, että olisiko se tuohon pääsuuntaankin nyt tulossa jonkunlaista pientä muutosta tässä. Fedi, eli Jenkkien keskuspankki, niin se on vaan niin kuin tiukkana eikä hellitä ja on ottanut niin kuin inflaatiosta oikein kunnon niskaperseotteen ja ravistelee sitä, että nyt se inflaatio lähdet pois ja sen jälkeen me vasta voidaan ehkä pikkuhiljaa alkaa hellittämään. Toki tilannehan saattaa muuttua, ikinä ei tiedä, että mitä Fedi yhtäkkiä päättää, kääntyykin ihan toiseen suuntaan jossain vaiheessa, mutta tällä hetkellä näyttää ainakin siltä, että tämä on nyt semmoinen pysyvä tilanne. Tosiaankin, jos mennään vuosi taaksepäin ja katsotaan sitä, että mitä Fedin avomarkkinakomitean jäsenten ennustukset siitä, että missä se ohjauskoron taso on, vaikka tämän vuoden lopussa oli, niin se on ihan jotain muuta, mitä nyt on vuoden aikana tapahtunut. Et sitten niin kuin vähän tuntuu siltä, että on haastavaa uskoa sitä, mitä Fedi sanoo omissa kommenteissaan tai mitä nämä yksittäiset avomarkkinakomitean jäsenet sanoo näissä haastatteluissa, mitä on oikeastaan joka viikko pitkin viikkoa, koska nämä mielipiteet muuttuu niin usein, että uskotaanko nyt tällä kertaa, että Fedi tosiaankin tarkoituksenmukaisesti, täysin tietoisesti työntää jenkkitalouden taantumaan. Eli käytännössä on vähän niin kuin semmoinen asia, mitä keskuspankki yleensä ei koskaan tee, ja ennemminkin se taistelee sitä vastaan, että talous menee taantumaan, mutta nytten, koska inflaatio on niin korkealla ja tuntuu tällä hetkellä niin pysyvältä, niin Fedi on valmis uhraamaan talouden omien puheidensa mukaisesti. Eli kysymys on vaan se, että uskooko nyt Fediä vai onko tämä vaan osa Fedin niin kuin taktiikkaa, koska osa rahapolitiikan tekemisestähän on ei pelkästään se, että asetetaan ohjauskorkoa tai tehdään näitä erilaisia rahamarkkinaoperaatioita, on myös se, että mitä ne sanoo. Sillä tavalla myös ohjataan sitä niin kuin yleistä mielipidettä siitä niin kuin rahapolitiikasta ja niin kuin talouden suunnasta, joten niin kuin kysymys on se, että uskotaanko, että Fed on oikeasti tosissaan työntämässä taloutta taantumaan, vai onko tämä vain yksi keino, jolla Fed yrittää suitsia sitä inflaatiota kertomalla, miten tiukkoja ne aika olla inflaation suhteen, jotta ne inflaatio-odotukset, mihin kovasti myös se inflaatio todellisuudessa sitten niin kuin perustuu, että jos kaikki odottaa, että hinnat nousee ensi vuonnakin 10%, niin yritykset toimii myös sen mukaisesti, eli niin kuin jatkaa niitä hinnan nostoja. Eli tämä on niin kuin vaikea päättää vähän, että voiko ne oikeasti niin kuin työntää talouden niin kuin selkeäseen taantumaan omilla toimillaan, vai onko tämä vähän niin kuin pelottelua, että jos inflaatio ei nyt hellitä, niin sitten me työnnetään, mutta oikeasti me ei haluta työntää, mutta me koitetaan vaan niin kuin pelotella se inflaatio näillä puheilla pois. Mutta kyllä niin kuin, kun on näitä avomarkkinakomitean pöytäkirjoja lukenut ja seurannut näitä lehdistötilaisuuksia, niin kyllä se niin kuin vaikuttaa siltä, että tällä kertaa niin kuin olisi ihan tosissaan tämän inflaation suhteen ja se ei haittaa, vaikka talous siinä vähän niin kuin kärsii. Et jos vaan yhtään on niin kuin uskoo, mitä ne sanoo, niin näin siinä voi oikeasti niin kuin tällä kertaa kuitenkin käydä. Ja kyllä markkinaodotuksetkin on taas mukautunut siihen, mitä Powell viime viikolla sanoi. Eli jälleen kerran periaatteessa sanottiin sitä, että voi olla, että joudutaan kiristämään vielä kauemmin
ja vielä korkeammalle tasolle ohjauskoroissa kuin mitä aikaisemmin ollaan kommunikoitu. Ja markkinaodotukset käytännössä niin kuin muuttu saman tien kuin näin sanottiin, ja nyt odotetaan, että tuonne ensi vuoden käytännössä puoliväliin tuonne kesäkuun kokoukseen mennessä ohjauskorot olisi noussut yli 5% tasolle. Eli käytännössä tässä niin kuin viime kuukausien aikana se on koko ajan noussut pikkasen se odotus siitä niin sanotusti terminaalitasosta, eli siitä korkeimmasta tasosta, mihin tässä koronastosyklissä päästään. Ja se on tietysti ollut niin kuin huono merkki tai huono asia tälle osakemarkkinalle, koska mitä korkeimmat korot, sitä enemmän ne painaa noita arvostuskertoimia alaspäin. Et niin kuin Warren Buffett sanoo, niin periaatteessa korot on maan vetovoima osakkeille, ja mitä korkeammalla korot on, niistä alemmas ne vetää osakkeita, ja tämä on niin kuin selkeästi näkynyt tänä vuonna tuolla osakemarkkinoilla, kun korot on noussut, niin osakemarkkinat on laskenut. No tuo jenkkikorkohan on tällä hetkellä siellä noin 3,75, ja tosiaan pitäisi vielä tässä muutama kuukausi ilmeisesti odotella niitä nousevia, että jos tuonne yli 5% päästään. Joo, viimeiset, olisiko 3 koronnostoa on ollut 75 korkopisteen nostoa, eli 0,75%, ja markkina hinnoittelee, että nämä seuraavat 2 olisi ehkä nyt pikkasen pienempiä kuitenkin, eli pikkuhiljaa se koronnostojen tahti alkaa hidastumaan, eli nämä on 0,5 prosenttiyksikön nostoja toi joulukuun kokouksen sekä sitten helmikuun ensimmäisen päivän korkokokouksen nostot, eli niillä päästään jo aika lähelle sitä niin kuin terminaalitasoa, eli silloin oltaisiin siellä 4,75, ja jos päästään tuohon noin 5 tai ihan pikkasen 5 yli, niin sitten olisi periaatteessa semmoisia pieniä 0,25 korkopisteen nostoja enää jäljellä sitten muutama kappale tuossa ensi keväänä. Mutta se kanssa, mitä keskuspankki on korostanut, että he haluaa nähdä, että inflaatio selkeästi laskee ennen kuin lähdetään sitten hölläämään tätä rahapolitiikkaa. Eli se ei pelkästään sitä nosteta sinne korkealle tasolle, vaan sen annetaan varmastikin olla siellä vähän pidempään kuin mitä ehkä alun perin niin kuin markkinakin ajatteli, koska vielä joitain kuukausia sitten markkina odotti sitä, että Fed lähtee höllentämään rahapolitiikkaa, laskemaan ohjauskorkoja jo heti keväällä. Nyt näyttää siltä, että näin ei todellakaan ole tapahtumassa, vaan ennemminkin se kiristystahti jatkuu tuonne pitkälle kevääseen ensi kesään asti, ja sen jälkeen luultavasti ollaan pidemmän aikaa flättinä siinä ohjauskorossa, kunnes sitten jossain vaiheessa sen vaatiessa, jos talous tosiaankin lähtee heikkenemään, niin sitten lähdetään tukemaan sitä taloutta, mutta vasta kun myös inflaatio ollaan saatu hallintaan, ja selkeästi nähdään, niin kuin, että inflaatio on laskenut siihen suuntaan, mikä se Fedin tavoitetaso on siellä 2%. Et jos ihan katsotaan sitä, että mitä siellä Powell puhui viime viikolla, niin on niin kuin tosi selkeitä ja poikkeuksellisen niin kuin vahvoja statementteja sen suuntaan, että nyt ollaan oikeasti tosissaan tässä niin kuin inflaatiotaistelussa, ja se ei haittaa, että pikkasen talous siinä samalla kärsii. Että kuitenkin tuo työmarkkina on edelleenkin äärimmäisen vahva Jenkeissä. Saatiin taas noita työllisyyslukuja viime perjantaina, ja siellä uusia työpaikkoja luodaan niin kuin parhaassakin noususuhdanteessa tällä hetkellä, ja samaan aikaan myös niin kuin toi inflaatio ei tunnu ainakaan niin kuin tämän puolella vielä selkeästi helpottavan, että kun tällä viikolla taas saadaan inflaatiolukuja torstaina, niin luultavasti ollaan aika samoissa luvuissa, jos katsotaan sitä vuosi-inflaatiotahtia kuin mikä oltiin viime kuussa, että ei oikeastaan juurikaan saada helpotusta sieltä. Tässä on varmaan vuoden päivät jo nähty erilaisia taantuma-otsikoita, mutta nyt tuntuu, että tämä koko taantuma, niin se tuntuu siirtyvän vähän niin kuin vuodella eteenpäin. Eli nyt kun me esimerkiksi vaikka täälläkin vuosi sitten sanottiin, että keväällä, kesällä tulee taantuma, no se oli niin kuin hiina ja hiina, että okei, ei tullut, mutta nyt ainakin Fedin puheiden mukaan, niin nyt sen pitäisi tulla. Sitä ei tietenkään taas tiedä, tuleeko se, mutta pitäisi periaatteessa ainakin tulla nyt ensi vuoden puolella. No tosiaan Jenkeissä me nähtiin ensimmäisellä ja toisella kvartaalilla kyllä niin kuin laskevaa bruttokansantuote, eli siinä mielessä oltiin teknisessä taantumassa nyt 3. kvartaalilla, että käännyttiin taas takaisin nousuun. Et siinä mielessä voi sanoa, että oltiin kyllä teknisessä taantumassa, mutta tämmöisessä niin virallisessa taantumassa, joka heidän määritelmän mukaan vaatii sen, että siellä on heikkoutta myös työmarkkinalla ja niin kuin muissakin indikaattoreissa, niin sellaista taantumaa ei ainakaan toistaiseksi olla koettu, mutta ehkä ollaan kulkemassa kohti sellaista. Eli tosiaankin, kun mekin täällä niin kuin viikkotasolla mietitään näitä asioita, että miten nämä vaikuttaa markkinaan ja talouteen, niin tuntuu siltä, että se viive on usein niin pitkä,
että se on niin kuin vaikea meidän odottaa, kunnes se oikeasti tapahtuu tuolla niin kuin talouden puolella. Et kuten sanotaan, että nämä keskuspankin koronnostot vaikuttaa 6-9 kuukauden viiveellä sinne talouteen, eli käytännössä kohta tullaan niin kuin siihen pisteeseen, kun me nähtiin niin kuin ensimmäinen niistä koronnostoista, jos sillä kestää se 6-9 kuukautta. Ja nyt kun päästään tälle niin kuin korkeammalle tasolle, tänne 4%, kohta 5%, niin näiden koronnostojen vaikutus näkyy taloudessa ehkä vasta sitten niin kuin ensi vuoden syksyllä. Eli näissä kestää niin pitkän aikaa ennen kuin nämä tulee läpi ja tässäkin niin kuin, ihan jos miettii vaikka, miten siinä voi kestää niin pitkään, niin mietitään vaikka niin kuin suomalaisen näkökulmasta, miten meillä niin kuin tämä korkeampi korko näkyy, jos vaikka on asuntovelallinen, niin se korko tarkastetaan silloin yleensä 12 kuukauden välein, jos se on sidottu 12 kuukauden Euriboriin, niin kuin kovin monella se on. Eli esimerkiksi sä sanoit, että sulla tarkastetaan korko huhtikuussa, eli käytännössä toi kohonnut korko ei ole vaikuttanut suhun vielä niin kuin asuntomarkkinan tai asuntolainen näkökulmasta millään tavalla, kunnes vasta kun se tarkastetaan silloin puolen vuoden päästä suurin piirtein, ja sitten sen jälkeen ehkä sulla on jonkinlaisia puskureita, jotka vois käytännössä niin kuin auttaa siihen kanssa, että jos se koron nosto olisi niin suuri, että se vaikuttaisi jotenkin siihen sun käyttäytymiseen tuolla taloudessa tai johtaisi loppupeleissä siihen, että joutuisi vähentämään vaikka kulutusta, jos niin kuin tällä hetkellä ei jäisi rahaa ollenkaan säästöön, niin siinä on vielä sitten niin kuin periaatteessa koronnostosta kanssa jonkunlainen niin kuin viive siihen, että milloin se alkaa vaikuttamaan siihen varsinaiseen kulutuskäyttäytymiseen. Eli niin kuin tämän tyyppisiä asioita, että minkä takia siinä kestää niin pitkään, että tämä niin kuin vaikutus tulee todellisuudessa niin kuin näkyviin, niin tässä voi tosiaankin mennä tuonne pitkälle ensi vuoteen, kunnes me tosissaan nähdään se, että se talous lähtisi heikkenemään, etenkin tuolla Jenkkien puolella, missä talous on edelleenkin tosi vahvan tuntunut ja siellä on niitä niin kuin buffereita edelleenkin. Et muutenkin jos katsoo niin kuin ohjauskoron tasoa, nythän ollaan periaatteessa palauduttu tuollaisen niin kuin aika normaaliin tasoon, ollaan tuossa alle 4% nyt, vaikka kiivettäisiin tuonne 5%, niin jos niin kuin pois luetaan toi 2000-luku, kun ollaan eletty tämmöistä niin kuin äärimmäisen niin kuin löysää rahapolitiikan aikaa, missä korot on ollut tosi matalalla, niin toi 5% taso on ennemminkin tuommoinen niin kuin normaali taso, missä ollaan oltu, ja se ei tarkoita sitä, että talous ei voisi kasvaa semmoisessa ympäristössä. Toki tässä on iso vaikutus, kun tullaan tämmöistä niin kuin nollakorkopolitiikasta tuohon 5%, että kuinka paljon se itsessään vaikuttaa kotitalouksiin, yrityksiin ja joka paikkaan taloudessa. Et toki sillä on vaikutusta, mutta tämä korkotaso ei itsessään niin kuin kerro siitä, että talous ei voisi kasvaa tämmöisellä korkotasolla. Mutta paljon on niin kuin tekemistä kans tuolla niin kuin inflaatiolla, että kuinka pitkään ja kuinka korkealle keskuspankki aikoo nostaa noita korkoja niin tuolla Jenkeissä kuin Euroopankin puolella. Et pikkuhiljaa alkaa näkymään niin kuin monessa taaksepäin katsovassakin indikaattorissa, että se inflaatiopaine alkaa pikkuhiljaa ehkä niin kuin hellittämään. Että jos katsoo vaikka noita jenkkipalkkoja, niin nähdään jo tuommoista niin kuin pientä niin kuin helpotusta, että ei ainakaan enää nousussa noi palkat tuolla niin kuin ne on tuossa aikaisemmin ollut tänä vuonna, vaan pikkuhiljaa aletaan kääntymään alaspäin. Ja ehkä niin kuin yksi näistä inflaatiokorin esimerkkeistä, eli nämä käytettyjen autojen hinnat, jotka oikeastaan oli yksi niistä ensimmäistä, jotka lähti raketoimaan silloin koronavuonna 2020, ja näissä nähtiin niin kuin semmoisia inflaatiolukuja käytettyjen autojen kategoriassa, mitä ei ole koskaan aikaisemmin nähty, että nähtiin tuommoisia yli 50% vuosimuutoksia tuolla käytetyissä autoissa, ja se käytettyjen autojen hintojen nousu jatkuu useamman vuoden ajan vielä, eli vuonna 2020 ja 2021, eli ne nousi ihan superrajusti, mutta nyt justiinsa viimeisin lukema, mikä saatiin, niin on vuositason muutos -10%. Eli täällä ollaan käännytty siitä inflaatiosta deflaation puolelle, ja tämmöistä samanlaista kehitystä varmaan tullaan näkemään siellä inflaatiokorissa myös muissa osissa. Toki siellä on edelleenkin niitä osia, jotka jonkun verran niin kuin nousee, kuten esimerkiksi öljyn hintahan on taas kääntynyt, ja energian hinta yleisestikin pikkasen nousuun tämän pitkän laskun jälkeen, eli tämä lasku on ollut yksi niistä tekijöistä, jotka on pikkasen rahoittanut inflaatio tuolla Jenkeissäkin, ja nyt ollaan taas viimeisen 1,5 kuukauden aikana käynyt pikkasen nousuun, mikä taas niin kuin ajaa inflaatiota ehkä pikkasen korkeammalle. Mutta pikkuhiljaa, kun mennään tuonne ensi vuoteen, ja etenkin jos tuo talous alkaa nyt rauhoittumaan ja nähdään semmoista pientä laskupainetta, niin varmaan tuo inflaatiokin saadaan kuriin, mutta
vaikka ne inflaatioluvut lähtisivät nyt rajustikin laskemaan, niin ainakin jos Fedin puheita on uskominen, niin ei toi ohjauskorko ja toi rahapolitiikan niin kuin kireä taso lähde hellentymään kovinkaan nopeasti, vaan ennemminkin pidetään aika pitkään tiukkana tuo rahapolitiikka, kunnes se inflaatio pikkuhiljaa laskee sinne kohti tavoitetta. Eli tosiaankin uutta dataa saadaan taas inflaatiosta torstaina kello 15.30 tulee noin Jenkkien inflaatioluvut. Tämähän on se makroluku, joka on oikeastaan eniten heilutellut markkinoita tässä viime kuukausien aikana. Eli tämä Cleveland Fedin inflaatiomalli, joka on viime kuukausina ennustanut aika hyvin inflaatioa, niin kertoo siitä, että toi vuosi-inflaatio lokakuussa olisi tuossa 8,1% tasolla, eli viime kuussa se inflaatioluku oli vuositasolla 8,2%, eli vaan se 0,1% tiputtaisi nyt vuosi-inflaatiotahdissa alaspäin, eli siten se helpotus on aika pieni, että ei päästä vieläkään alle 8% vuosi-inflaatiotahtiin. Nyt kun Fed kiristää rahapolitiikkaansa, niin se ainakin pitäisi periaatteen tasolla laskea inflaatiota, mutta onko sinulla jotain dataa siitä, että miten inflaatio on käyttäytynyt tämmöisen rahapoliittisen kiristyksen jälkeen? Jos miettii sitä, että mitä tapahtui silloin, kun aloitettiin koronaelvytys, nähtiin ennen näkemätön määrä, niin kuin rahan määrän lisäys, eli rahavarannot kasvoi tosi kovaa tahtia, enkä puhutaan tuosta M2-rahasta, mikä tuolla systeemissä kiertää, eli vähän niin kuin rahan printtaamista, ja se lähtökohtaisestikin yleensä synnyttää inflaatiota, jos se rahan määrä kasvaa tosi nopeasti tai poikkeuksellisen nopeasti tuolla järjestelmässä, ja oikeastaan ehkä tämä on niin kuin seurausta osittain tämä nyt nähtävä inflaatio siitä, mitä tehtiin silloin pari vuotta sitten. Ja tässä on tämmöinen Morgan Stanleyn kuvaaja, jossa käytännössä ollaan työnnetty inflaatiolukemaa 16 kuukautta taaksepäin ja nähdään käytännössä, että minkälainen korrelaatio näillä on keskenään. Eli nytten, kun nähdään, että toi M2-rahan määrän lisäys on laskenut takaisin tänne vaan 2,6% vuositasolla, eli alemmalle tasolle kuin missä se oikeastaan on tässä finanssikriisin aikana historiallisesti ollut, eli toi rahavarantohan keskimäärin ja normaaliolosuhteissa aina lisääntyy jonkun verran, niin kuin jonkun prosentin vuodessa. Tämä, mitä nähtiin tuossa koronan aikaan, oli täysin poikkeuksellista ja niin kuin varmaankin isolta osin syypää myös siihen, että mitä tuolla noissa inflaatiolukemissa ollaan nyt nähty. Mutta tämä on tosiaankin tasoittunut nyt tuonne normaalille tasolle, tullut oikeastaan historiallista keskiarvoa tässä viimeisen 10 vuoden ajalta niin kuin sen alapuolellekin. Joten jos niin kuin tämä korrelaatio toimii niin kuin samanoloisesti kuin se on historiassa toiminut, niin myös tämä on niin kuin se yksi vahva tekijä, joka sitä inflaatio tulee laskemaan, mutta nämäkin on asioita, missä nämä viiveet on pitkiä, kuten muutenkin tuossa näissä talousasioissa, niin kestää ehkä odotettua pidempään, ja kun mietitään näitä tällä viikkotasolla, niin tuntuu siltä, että niin kuin ei tapahdu mitään, kun katsotaan lyhyen aikavälin dataa, mutta sitten taas voidaan pidemmän aikavälin tarkastelussa todeta, että kyllähän siinä taas kävi näin, kun odotettiinkin, mutta siinä vaan voi kestää niin kuin vähän pidempään kuin mitä ehkä niin kuin toivoisi, että asiat tapahtuisi nopeampaa tahtia täällä. Varsinkin Jenkeissä firmat on selviytyneet yllättävänkin hyvin tästä inflaatiopaineesta, mutta nyt sitten ehkä seuraava testi onkin se, että nyt kun nämä korot nousee tämän kiristyksen myötä, niin miten siitä selvitään? Nyt on tullut jo viitteitä siitä, että firmat alkaa irtisanomaan porukkaa, ja se sitten alkaa dominolailla ikään kuin etenemään siitä, että ensin tulee irtisanomisia, sen jälkeen kulut on noussut kotitalouksilla, ja sitten kun heillä ei ole enää töitä, niin sitten se alkaa se oikeastaan kunnon korttitalo kaatumaan oikein kunnolla. Joo, se on totta, että yritykset tosiaankin on selvinnyt aika hyvin käytännössä taas, jos olisi niin kuin vuosi sitten sanonut, että Jenkeissä tullaan näkemään negatiivista kehitystä bruttokansantuotteessa ykköskvartaali, kakkoskvartaali ja inflaatio jatkaa nousuaan niin, että se lähentelee 10%, niin aika harva olisi taas sanonut, että kolmoskvartaalilla tehdään kaikki aikojen ennätystulokset. Eli nämä on uskomattoman hyviä jotenkin niin kuin kaikissa näissä niin kuin haasteistakin navigoimaan, etenkin nämä pörssiyritykset, niin tuntuu siltä, että vaikka minkälaisia haasteita heittää eteen, niin silti pystytään kuitenkin niin kuin pitämään tulos samana tai kasvattamaankin tulosta tämmöisessä niin kuin supervaikeassa ympäristössä. Ja lisää haasteita on varmaan tulossa nyt tämän niin kuin edessä olevan jonkunlaisen talouden hiljentymisen suhteen, mutta tässä on niin kuin hyvä huomaa, kuten viime jaksossa puhuttiin, että taantumankaan ei tarvitse välttämättä laskea niitä tuloksia välttämättä hirveän paljon. Et historiallisesti taantumassa se tuloslasku on ollut ennemminkin 20%, ja tämä puhutaan, niin kuin, että hetkellisesti laskee 20%, ei pitkäksi aikaa, niin senkään ei niin kuin osakkeen arvon määrityksen kannalta
välttämättä tarvitse merkata, niin kuin, että ne osakkeet crashaa. Että kuten nuo viimeiset pari taantumaa, mitä nähtiin, nuo isommat taantumat, finanssikriisi ja IT-kupla, missä tulokset tosiaankin laski oikeasti tosi paljon, finanssikriisi 90%, niin silloin toki markkinat laskee huomattavasti, mutta että se ei ole niin kuin historiallinen normi, että välttämättä tulokset dippaa niin paljon. Ja toinen tekijä, joka yleensä niin kuin korreloi tosi paljon noiden osakemarkkinalaskujen kanssa, on tämä työttömyysaste. Eli tässä on tosiaankin oranssilla käyrällä toi jenkkien työttömyysaste, eli niin kuin tästä nähdään, niin isompaa laskua markkinoilla tapahtuu oikeastaan vaan silloin, kun nähdään suurempaa nousua tuossa jenkkien työttömyysasteessa. Ja tällä hetkellä tosiaankaan niin kuin mitään merkkejä siitä ei vielä ole. Mainitsit, että noita niin kuin irtisanomisilmoituksia on jonkun verran tullut nytten, mutta loppupeleissä kuitenkin toi data, kun katsotaan taas kaikkia yrityksiä, niin vaikuttaa edelleenkin ihan hyvältä. Että vaikka jonkun verran irtisanomis lisääntyy nytten, niin ekana ne laskee sitä työllisten määrän kasvuprosenttia, ei käännä sitä negatiiviseksi vielä ainakaan niin kuin toistaiseksi. Et hyvä muistaa, että meillä on tällä hetkellä, kun tullaan tähän potentiaaliseen taantumaan, niin ikään kuin paras työllisyystilanne ikinä taantumaan mentäessä. Että taas taidettiin joitain viikkoja sitten puhua siitä, että pikkuhiljaa on kääntynyt laskuun taas se avointen työpaikkojen määrä Jenkeissä. Nyt saatiin uusinta dataa taas siltä saralta, niin se on taas kääntynyt nousuun itse asiassa avoimien työpaikkojen määrä Jenkeissä. Että niitä avoimia työpaikkoja on edelleenkin tosi paljon ja niin kuin siten siellä on sitä bufferia, mistä ollaan nyt monesti puhuttu, että bufferia löytyy sieltä niin kuin työmarkkinan puolelta, bufferia löytyy niin kuin kotitalouksien puolelta, bufferia löytyy vähän niin kuin joka paikasta, että jotta tästä taantumasta tulee niin kuin syvempi tai pidempi, niin se oikeastaan vaatii sitä, että nämä tiukkojen niin kuin rahoitusolosuhteiden pitää kestää tosi pitkään ja pikkuhiljaa näiden erilaisten dominoiden pitää alkaa kaatumaan, jotta niin kuin päästään mihinkään niin kuin kovinkaan syvään, heikkoon tilanteeseen, missä yrityksien tulokset laskee enemmän. Että tässä niin kuin kaikista näistä viiveistä johtuen, mistä tänäänkin ollaan puhuttu, niin tuntuu siltä, että jotta ne yrityksen tulokset todella lähtisi dyykkaamaan, niin siinä kestää varmaan niin kuin vähän pidemmän aikaa. Eli mennään niin kuin vähintään tuonne ensi vuoden sille toiselle vuosipuoliskolle tai jopa vuoteen 2024 ennen kuin semmoinen todellinen syvä taantuma olisi mahdollinen, jos semmoiseen koskaan mennään. Et tässä kohtaa on niin kuin hyvä kysyä, että mennäänkö siihen koskaan ja mitä tässä välissä tapahtuu. Et siinä mielessä niin kuin, tämä tilanne näyttää ihan niin kuin, siedettävältä vielä tässä nykyympäristössä ja niin kuin, miten yritykset on pystynyt navigoimaan tähän mennessä näissä vaikeissa olosuhteissa. Että jos miettii osakemarkkinan kannalta, niin mahdollisesti tässä olisi kuitenkin niin kuin jonkunlainen tämmöinen ehkä välihelpotusralli mahdollinen kuitenkin, kun mennään tästä seuraavat 3 tai 6 kuukautta eteenpäin. Ja sitten sen jälkeen tulee ehkä ajankohtaiseksi vasta se tilanne, että jos mennään semmoiseen jonkunlaiseen taantumaan, niin ehkä sitten ensi vuoden ensimmäisen vuosipuoliskon loppupuolella tai vasta toisella vuosipuoliskolla, niin se on niin kuin vielä ajankohtaisempi asia osakemarkkinoille, kun tosiaan nähdään se, että yrityksien tulokset lähtee pikkuhiljaa dyykkaamaan ja näin edespäin. Et tosiaan jos katsoo kotitalouksien taseita, eli sitä, että kuinka paljon kotitalouksilla nyt säästöjä tällä hetkellä on, löytyy tällä kertaa myös Euroopasta dataa, mikä on aika positiivista itse asiassa tämäkin. Eli tässä näkee tosiaankin tuolla katkoviivalla tuon säästöjen trendin ja se, mitä toi alla oleva palkki kuvaa sitä, että kuinka paljon tämän normaali trendin lisäksi säästöjä on kertynyt tuosta pandemia-ajan alusta lähtien. Eli tuossa näkee tosiaankin, että tuo kumulatiiviset ylimääräiset säästöt on niin kuin aika valtavat ja niitä ei oikeastaan ole vielä, kun vasta ihan justiinsa lähdetty syömään. Eli kotitalouksien taseet on siinä mielessä hyvässä kunnossa, että sieltä tuntuu löytyvän niin kuin, paljon käteistä edelleenkin pankkitileiltä tälleen niin kuin nettona laskettuna. Et toki eri kotitalouksien tilanteet vaihtelee aika paljon, mutta tilanne, jos tällä hetkellä niin kuin inflaatio on jyllännyt jo jonkun aikaa ja ehkä mennään kohta jonkunlaiseen taantumatyyppiseen tilanteeseen, niin kuitenkin aika hyvistä lähtökohdista lähdetään. Tässä on niin kuin paljon buffereita tälläkin puolella. Jenkeissä tilanne on aika samantyyppinen, eli noi kumulatiiviset normaalin säästämisasteen päälle kertyneet säästöt tuossa korona-aikana on ollut 2 biljoonaa
ja niitä on tuo 0,9 biljoonaa syöty siitä, eli 1,1 biljoonaa niitä ylimääräisiäkin säästöjä olisi vielä siellä tileillä odottamassa sitä, että jos huonommat ajat tulee, niin sitä bufferia löytyy. Mutta tämän viikon kuuma peruna on varmasti tämä Jenkkien välivaalit, niin ehkä hyvä nyt alkuun kerrata, että mitkä ne välivaalit ylipäätään on. No tosiaankin Jenkeissä vaihtuu koko kongressi, eli siellä luultavasti jonkunlaista vallanvaihtoa on luvassa, että tällä hetkellähän Jenkeissä on demokraattipresidentti ja oikeastaan demokraattien hallussa sitten niin kuin molemmat näistä kongressista, eli edustajainhuoneesta sekä senaatista. Ja siten sillä on periaatteessa tällä hetkellä ollut mahdollista viedä tätä demokraattien omaa agendaa eteenpäin, mutta mikä on oikeastaan mielenkiintoista, kun katsoo dataa, että mistä osakemarkkina tykkää oikeastaan siitä, että niin kuin osa näistä hallintoelimistä on demokraattien hallussa, osa republikaanien hallussa, jolloin ollaan semmoisessa tilanteessa, että hirveästi muutoksia ei tapahdu. Eli osakemarkkina enemmänkin tykkää siitä, että ollaan siinä status quossa, ei tehdä suuria muutoksia, uusia lainsäädäntöjä, veronkorotuksia tai jotain tämmöisiä. Eli se on se, mitä ainakin niin kuin historiallisesti, jos me katsotaan tuottojen näkökulmasta, että mistä osakemarkkina tykkää. Eipähän tarvitse päivitellä Exceleitä ainakaan, jos ei mitään tapahdukaan. Just näin. Eli jos katsotaan tätä dataa tästä, niin mikä on osakemarkkinoiden näkökulmasta kaikista paras tilanne on se, että meillä on demokraattipresidentti, kuten tällä hetkellä on Joe Biden, ja sen jälkeen sitten jos senaatti ja kongressi olisi republikaanien hallussa. Sitä me ei vielä tiedetä, että mitä tulee tapahtumaan, mutta vaikuttaa siltä, että republikaanit on ainakin niskan päällä, etenkin tuon kongressin suhteen, ja tämmöinen jonkinlainen jakautunut päätöksenteko on niin kuin hyvä osakemarkkinoiden näkökulmasta, eli luultavasti ja niin kuin se, miltä tällä hetkellä mielipidekysymystutkimusten perusteella näyttää, olisi se, että päädyttäisiin semmoisen niin kuin osakemarkkinoiden kannalta aika hyvään ratkaisuun tuolla Jenkkien välivaaleissa. Ja viime viikollahan me katsottiin sitä dataa, joka vuodesta 1950 kertoo siitä, että tämä 6 kuukautta, joka alkaa tästä Jenkkien välivaaleista marraskuun alusta, niin on niin kuin joka kerta välivaalien jälkeen ollut positiivinen se osakemarkkinan tuotto, ja niin kuin ne on ollut aika rajuinen luvut, eli en muista, oliko se jotain 18-16% suurin piirtein, mitä se oli se 6 kuukauden jakso tuottanut ne välivaalien jälkeen, että kolmas vuosi ylipäätänsäkin tuossa presidenttisyklissä, joka alkaa siis tammikuusta, niin on yleensä kaikista vahvin, eli tuolla niin kuin kausivaihtelun ja niin kuin politiikan näkökulmasta niin vaikuttaa siltä, että osakemarkkinoilla voisi olla niin kuin, ainakin historiallisesti tarkasteltuna niin kuin hyvin vahva jakso tämä seuraava puoli vuotta tässä. Eli usein aina just se, kun nämä vaalit ja se epävarmuus, mikä vaaleihin liittyy, niin väistyy, niin sekin on pelkästään joku positiivinen asia osakemarkkinoille. Kuten nähtiin myös presidentinvaalien kohdalla, eli silloinhan me nähtiin pari vuotta sitten, kun mennään taaksepäin 2020, meillä oli vahvaa laskua siinä useampi kuukausi marraskuuhun, josta lähti sitten tosi vahva nousu taas, kun saatiin uusi presidentti ja se epävarmuus vaalien ympärillä poistui. Ja sitten taas teknistä analyysiä. On ollut kiva huomata, että jengi on tykännyt näistä TA-osioista. Että näitähän meillä ei ehkä vähän aikaan ollut, koska me silloin alkuun käytiin näitä läpi ja ehkä tuntui siltä, että jengi on mukana jo näissä, joten ei tarvitse enää käydä. Mutta hyvä, että nyt kun otettiin tämä rebootti tähän aiheeseen ja jengi on tykännyt näistä, niin jatketaan tätä samaa mallia. Mutta tänään meillä on volyymi. Eli mitä se volyymi ylipäätään tarkoittaa? Niin se tarkoittaa sitä, että kuinka paljon sinä ajan hetkenä on käyty kauppaa. Mutta miten treidaaja voi hyödyntää tätä? Tosiaankin se kertoo just siitä, että kuinka paljon milläkin hintatasolla on halukkaita ostajia ja myyjiä. Ja tätä voi hyödyntää niin kuin monellakin tapaa, mutta itse niin kuin tykkään etenkin tarkastella niitä alueita, joista löytyy niin kuin erittäin poikkeuksellisen korkeita volyymia ja yhdistettynä sitten niin kuin teknisen analyysin erilaisiin kuvioihin tai yksittäisiin kynttilöihin. Näistä voi vetää jonkunlaisia johtopäätöksiä siitä, että mitä se hinta luultavasti jatkossa tekee. Eli tässä oikealla on yksi esimerkki pari viikon takaa. Tässä on Alibaban osake ja tässä niin kuin nähdään yksi esimerkki siitä, että mitä niin kuin pelkkää kynttiläkuviota ja volyymia tarkastelemalla voi niin kuin vetää johtopäätöksiä siitä, että mitä markkina mahdollisesti tekee seuraavien kynttilöiden aikana. Eli silloin kun nähdään jotain tämmöistä hyvin todella poikkeuksellista volyymia ja samaan aikaan kuitenkin tämä kynttilä, mikä tänne muodostuu, periaatteessa kertoo siitä, että vaikka hinta on käynyt alapuoleen, täältä on kuitenkin löytynyt selkeästi enemmän ostajia, jotka on painanut taas niin kuin hinnan selkeästi ylöspäin. Ja kun katsotaan niin kuin volyymia suhteessa siihen, mitä täällä vasemmalla on tapahtunut,
nähdään, että volyymi on oikeasti moninkertainen siihen määrään, mitä normaalisti tuossa osakkeessa on. Ja etenkin tämä tapahtuu tämmöisen pitkäaikaisen laskutrendin päätteeksi tämmöinen oikeastaan räjähdys tuossa volyymissa, niin se yleensä kertoo just jonkunlaista tämmöistä niin kuin kapitulaatiosta ja siitä, että siellä niin kuin viimeisetkin stop-lossit osuu tuonne markkinalle ja sitten kuitenkin näiltä hintatasoilta löytyy taas niin kuin uusia ostajia, mistä kertoo tuo niin kuin itse pelkkä kynttilä, joka muodostaa tämmöisen niin kuin hyvän näköisen ostopaineesta kertovan kynttilän ja pitkä hännän tuonne alapuolelle. Ja se periaatteessa oikeastaan, niin kuin, jos katsoo seuraavakin kynttilää vielä, niin päätetään seuraavanakin päivänä tälle samalle tasolle, että vaikka silloinkin tämä volyymi on moninkertainen tänne aikaisempiin päiviin verrattuna, niin se hinta ei enää laske ollenkaan. Eli selkeästi niin kuin näiltä tasoilta löytyy niin paljon ostajia, että hinta todennäköisemmin pomppaa tästä niin kuin räjähdysmäisestä volyymista hetkellisesti ylöspäin, vaikkakin tämä hinta on niin kuin jonkunlaisessa laskutrendissä. Ja tuossa niin kuin Alibabankin tapauksessa, niin tuosta on taas parhaimmillaan jonkun 15% nousun pystynyt nappaamaan, vaikka olisi ostanutkin vasta tästä tämän kynttilän closing-hinnan tasolta tai seuraavana päivänä, niin tuossa on ollut ihan niin kuin hyvää pelipaikkaa siinä mielessä. Et toki tässä on niin kuin esimerkkinä tämmöinen selkeä laskutrendi, joka tarkoittaa sitä, että tämmöinen niin kuin korkea tai räjähdyksellisen korkea volyymi yleensä niin kuin pysäyttää sen hinnan laskemisen ainakin hetkeksi ja kääntää hinnan lyhytaikaiseen nousuun. Välillä se on ehkä se pohja, joka löytyy tämmöisestä räjähdyksellisestä volyymista, välillä se on vain hetkellinen välipohja, mutta nämä on niin kuin treidaajalle kuitenkin täysin treidattavia pisteitä, jossa voidaan niin kuin hyötyä sitä lyhyen aikavälin niin kuin vastakkaisuudesta trendistä kuitenkin. Et tässä on samantyyppinen esimerkki tässä seuraavassa kuvaajassa, jos nähdään, että vaikka hinta on selkeässä laskutrendissä, niin yleensä aina kun nähdään tämmöistä poikkeuksellisen korkeata volyymia, niin se hinta kuitenkin hetkeksi aikaa pysähtyy, kunnes sitten se jatkaa laskutrendiä jossain vaiheessa. Ja oikeastaan samalla tavalla kuin tuossa äskeisessä esimerkissä, niin aika usein näissä kohdissa saadaan jonkunlaisia tuommoisia ostopaineista kertovia kynttilöitä ja pidempiä häntiä tuolla graafilla, jotka myös kertoo siitä, että ne ostajat on niin kuin aggressiivisempia ja vahvempia kuin myyjät näillä hintatasolla siinä hetkessä. Ja tuttuun tapaan käydään kanssa katsoa, että miten nämä TA-hommat toimii tällä niin kuin graafeilla. Ja nyt meillä on tässä SP500 ja minuuttikynttilät, ja nyt niin kuin huomaa, että ne siellä alalaidassa myös noin volyymipalkit. Ja ihan tässä oikeassa laidassa nähdään tämmöinen isompi piikki, niin mitä se kertoo meille? Tosiaankin äsken käytiin semmoista esimerkkiä läpi, missä käytännössä pitkäaikaisen trendin päätteeksi se kohoava volyymi kertoo siitä, että se trendi ainakin väliaikaisesti kääntyy toiseen suuntaan. Mutta se korkea volyymi voi myös kertoa siitä, että se aloittaa trendin. Eli silloin kun ollaan pidemmän aikaa menty, vaikka tämmöisessä niin kuin sivuttaisliikkeessä hinta ei liiku juuri minnekään, niin meillä muodostuu tämmöinen niin kuin aika selkeä tämmöinen pohjataso tänne, niin sen volyymin kasvaminen voi kertoa siitä, että tämä range on rikkoutumassa ja aloitetaan uusi vahva trendi jompaan kumpaan suuntaan. Eli tässä tapauksessa tosiaankin nähdään, että kun toi volyymi kohoo on huomattavasti korkeammaksi kuin mitä ollaan nähty, niin se aloittaa sitten uuden laskutrendin tästä ja hinta liikkuukin vahvasti toiseen suuntaan. Eli tosiaankin voi sanoa, että tämä volyymin ja kynttiläkuvioiden yhdisteleminen ja sen niin kuin ymmärtäminen ja opiskelu on ehkä pikkasen monimutkaisen kuulostaa, että se niin kuin korkea volyymi voi kertoa myös siitä, että trendi on alkamassa, mutta myös siitä, että se on loppumassa. Se riippuu tosiaankin siitä, että mitä siellä niin kuin kynttilöissä ja siinä hinnassa on tapahtunut ennen sitä korkeata volyymia. Eli tässä on tosiaankin esimerkki siitä, kun se lähtee se liike, mutta jos mennään yhteen esimerkkiin, minkä mä itsekin postasin Twitteriin tuossa jonkun aikaa sitten ihan Suomi-osakkeista Fortumista päivägraafeilla. Tämä oli mun mielestä ihan mielenkiintoinen kohta tosiaankin. Täällä kohtaa, kun Fortum oli laskenut pidemmän aikaa ja nähtiin poikkeuksellisen korkeata volyymia täällä ja siinä vaiheessa kun nähdään tämmöisiä isoja kynttilöitä, missä on iso range, niin niissä se volyymi saattaa olla tosi korkea, mutta siinä vaiheessa, kun periaatteessa se hinta ei enää liiku mihinkään, niin se kertoo meille myös siitä, että niiltä tasoilta löytyykin niitä ostajia jo.
Eli tässä Fortum laskee muutaman päivän aika rajustikin, mutta 3. päivänä, kun volyymi on edelleenkin todella poikkeuksellisen korkeata, voisi sanoa, että se on kaksinkertaista, jopa kolminkertaista tänne niin kuin tämmöisiin normaalipäiviin verrattuna, ja silloin kun se hinta ei enää tee uusia pohjia, vaan näiltä tasolta selkeästi löytyy ostajia tuolta, ja tuonne muodostetaankin tuommoinen jonkunlainen ostopaineista kertova kynttilä korkealla volyymilla, niin tästä nähdään, että 10 euron pinnasta noustiin tuonne yli 12 euroon seuraavan parin viikon aikana, eli 20% tuotto taas niin kuin tässä kohtaa oli saatavissa, jos osti periaatteessa sen jälkeen, kun tämä kynttilä oli muodostunut, joka kertoi siitä, että luultavasti näiltä tasoilta tämä hinta ei enää jatka laskua. Niin kuin tuossa mainitsitkin jo, niin tämä on ehkä vähän semmoista edistyneempää graafien lukua, koska esimerkiksi nuo liukuvat keskiarvot, niin omaan silmään ne tuntuu hirveän yksinkertaisilta siinä mielessä, että aina jos siihen käyrään tai viivaan tullaan koskettamaan siellä graafilla, niin se hinta todennäköisesti saa sitten liikkeen just vastakkaiseen suuntaan, että jos tullaan alhaalta ylöspäin, niin sitten se yleensä kimmahtaa alaspäin, jos tullaan ylhäältä alaspäin, niin se yleensä ponnahtaa takaisin ylöspäin, mutta tämä volyymi, niin jos volyymi nousee, niin nyt ainakin tämän kaiken perusteella ne tuntuu vähän siltä, että okei, jotain tapahtuu, mutta mä en oikein tiedä mitä, niin onko sulla heittää tämä pro-tippi siihen, että miten tätä kannattaisi lähteä ylipäätään lukemaan? Joo, tosiaankin yksinkertainen ohje ehkä justiinsa siihen, että mikäli volyymi on ollut matalaa ja hintaliike on ollut pientä, eli sivuttaisliikettä, niin silloin volyymin kasvaminen yleensä kertoo siitä, että hinta on mahdollisesti lähdössä trendiin siitä rangeista, mutta sitten semmoisessa tilanteessa, kuten tässä, jos ollaan oltu laskutrendissä, voidaan mennä tähän vaikka aikaisempaan esimerkkiin, jos nähdään, että taas ollaan oltu pitkän aikaa laskutrendissä, ja tämä kohoava volyymi kertoo sitten siitä, että ollaan lähestymässä sitä trendin käännöskohtaa ainakin lyhyellä aikavälillä. Ja yleensä se löytyy etenkin semmoisesta kohdasta, missä saadaan jonkunlainen niin kuin ostopaineesta kertova kynttilä, jossa hinta ei enää laske, tai saadaan useampi kynttilä, jossa se kynttilän close on samalla tasolla. Eli esimerkiksi tässä kohtaa me saadaan 3 kynttilää, jossa tämä kynttilän close on suurin piirtein samalla tasolla, eli käytännössä hinta ei enää laske, vaikka volyymi on edelleenkin poikkeuksellisen korkeata verrattuna tänne historiaan tänne vasemmalle. Se yleensä kertoo nimenomaan siitä, että ne ostajat on aktivoituneet ja se hinta ei enää laske. Et jos verrataan tänne näihin aikaisempiin kynttilöihin, niin näissä kuitenkin ei saada niin kuin useampaa kynttilää ja useampaa closea samoille tasoille, vaan sitten aina parin kynttilän tai yhden kynttilän tai maksimissaan 2 kynttilän jälkeen se hinta jatkaa laskuaan tämän korkean volyymin niin kuin takia. Mutta sitten kun päästään semmoiseen tilanteeseen, missä monta kynttilää closeaa tälle samalle tasolle tämän korkean volyymin aikana, niin sen jälkeen yleensä löytyy semmoinen taso, mistä se pomppu sitten lähtee ylöspäin. Ja tässäkin taas pompataan melkein 20% verran tältä pohjilta ylöspäin, vaikka etenkin sen jälkeen jatketaan sitten laskutrendiä taas uudestaan vähän sivuttaisliikkeen jälkeen. Ja vielä loppuun läväytetään salkut auki. Ja niin kuin tuossa jakson alkumetreillä mainitsitkin, niin otit longituotetta, niin se nyt löytyy salkusta. Ja Teslaakin näköjään siellä vielä toki jonkinnäköisellä tappiolla, mutta mikä tilanne sulla salkussa on? Tosiaankin toi longituote, niin se siitä 3700 tasolta nappattiin salkkuun, näköjään noin 40% tuottanut toi tuote. Koitaan viedä toi ainakin sinne aikaisempiin huippuihin, sinne 3900, ehkä jopa vähän korkeammalle. Katsotaan, miten toi markkina reagoi noihin tämän viikon vaaliuutisiin sekä sitten tuohon inflaatiodataan, mennään ihan sen perusteella. Ja Teslan suhteen tosiaankin noi kaikki isoimmat firmat on ollut aika kovassa paineessa nyt nämä viime viikot, ja Tesla oikeastaan muiden mukana on laskenut aika rajusti ja painunut alle $200 nyt, että sen isoimman dropin Teslassa onnistuin hyvin ohittamaan sieltä $300 tasolta, ja nyt kun tuossa keskihinnalla 217 mennään, niin pientä tappioa tuolla Tesla-rivillä on, mutta yhtiön fundamentit näyttää tällä hetkellä erityisen hyvältä taas suhteutettuna tuohon kurssitason, eli en ota mitään paniikkia tuon Teslan kurssilaskun suhteet, ennemminkin katsotaan, että missä vaiheessa lisäillään sitä positioa, ja se on ehkä yksi varmimmista betseistä tuntuu siltä niin kuin omasta näkökulmasta, mitä noita yhtiöitä seuraa, niin moni yhtiö isoistakin tällä hetkellä ennemminkin kutistuu, kun kasvaa, ja Teslan toi kasvu tulee jatkumaan varmasti tässä, niin kuin, vaikka mentäisiin jonkunlaiseen taantumaan, niin toi PE-kerroin samaan aikaan, kun yrityksen niin kuin tulos kasvaa kovaa tahtia
ja hinta laskee, niin se alkaa olla semmoisilla tasoilla, että siitä tulee hyvinkin mielenkiintoinen pikkuhiljaa, jos tuo hinta tuosta vielä tästä jatkaa laskua. Mutta mitä sun salkku? Ei mitään kummempaa, uraanipaino edelleen salkussa, mutta mulla tuli itse asiassa viime jakson oppien mukaisesti otettua shorttibetsiä tuonne Nasdaqin puolelle, eli tässä oli Nassen puolelta tämmöinen vähän niin kuin bear flag-kuvio, eli oltiin tultu tuolta ylhäältä huipuista alas kovaa vauhtia ja sen jälkeen lähdetty vetää tähän tämmöistä niin kuin flagikuvioa, mitä just silloin viime jaksossa katsottiin, että millaisia nämä kuviot periaatteessa voisi olla markkinoilla. Ja sen jälkeen, jos sitä flagista breikattiin sitten sinne haluttuun suuntaan, niin siinä vaiheessa sitten otetaan entry ja stop lossi, otetaan se flagin tässä tapauksessa korkeampaan kohtaan suurin piirtein. Sieltä löytyi sinne tuote, missä oli 11 600 noin se stop loss taso, joten semmoinen on nyt salkussa ja no tällä hetkellä se on tappiolla, koska itse tuli ostettua se tuossa niinku vasta seuraavana aamuna sitten, kun katsoin, että jaha, nyt on breikattu flagi ja otettiin sitten tuote kyytiin, mutta siinä on vielä kumminkin muutama liukuva keskiarvo, jotka on tulossa kovaa vauhtia alaspäin, ne toimii varmasti ihan hyvinä vastustasona, ainakin hetkellisesti, jos ei nyt sitten niin pidemmänkin aikaa, mutta saa nähdä mitä tässä käy, kuukausi pitää taas kököttää tämän kyydissä. Tämän viikon Jorinet oli taas tässä, ja ensi viikolla tosiaan ollaan siellä messukeskuksessa, siellä sijoittajamessut. Sinne saa tulla ilmaisessa katsoa live-treidausta, siellä on Jukka ja 3 muuta kovaa sälliä, jotka veivaa sitten siinä muutaman tunnin ajan, ja meikä mandoliini sitten siinä sinne yleinen häärää ja kommentaattori, ja sinne mukaan. Ja jos ei pääse paikalle, niin totta kai live-striimi löytyy myös täältä Nordnet Suomen Tube-kanavalta. Se todennäköisesti tulee jossain vaiheessa tähän Tube-kanavalle se linkki, niin pääsee sitä kautta sitten katsomaan myös. Mutta samat vanhat tutut jutut. Pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen. Muistakaa itse asiassa pistää myös se Spotify-kanava tilaukseen. Mä huomasinkin, että siellä on jonkun verran jengi käynyt ja kiva, että sekin on löydetty ja otettu omakseen niin sanotusti. Mutta jatketaan sen kasvattamista siellä vielä. Ja sinnehän tosiaan tulee myös muitakin Nordnetin sisältöjä, eikä pelkästään TC:tä. Että kunhan saadaan Titaneja ja Oksaharju kanssa lauteille istumaan, niin saadaan kaikki muutkin sisällöt sinne. Mutta ensi viikko, morjens! Hyviä treidejä ja nähdään messuilla.